Moi kaikille, täällä on Single Player. Sori, kun tähän ryhmään tulee koko ajan viestejä. Mut moi taas pitkästä aikaa, täällä on Single Player. Sori, kun mä en oo tosiaan tehnyt videoita 3 kuukauteen, koska mulla on ollut näitten screen recorderitten kanssa vähän ongelmia niinku sellaista. Ja mä en ihan muuten vaan sit jotain roskaa piti ladata tänne kanavalle, joten joo. Mut nytten, tänään meillä on aiheena yritä olla itkemättä, eli try not to cry. Siis, että mä katon jonkun surullisen videon, ja mä en saa itkeä sille videolle, tai ainakin mä yritän olla ilman, että mä itken sille videolle. Joten, siis nytten ekana mä yritän hakea täältä maailman surullisimman videon. Mä oon aika herkkä, joten katsotaan mitä mulla käy. Otetaan täältä YDO ever you will cry. Ja mä kuvaan tosiaan uudella screen recorderilla. Eli action oli mun mielestä vähän parempi, joten tää saattaa pätkiä jossain kohtia. Mutta toivottavasti te ette häirinnyt siitä. Semmonen mikä on Try not to cry, Bert. Okei, no mä en tunne oikein sääliä eläinrääkkäystä kohtaa. I'm 10, you will cry. Okei, katsotaan tää. Vaikka tää näyttää silleen kansikuvasta tää video siltä, että se näyttää surulliselta niinku kansikuvasta päätellen, mutta anyways. Laitan teatteritilaan. Sori tää jäätyminen tällä videolla välillä. Se oli ihan hirveästi tulevan viestejä koko ajan puhelimeen. Mä otan hiljaa. Eli siis toi mummi tossa sai robotin joltakin. Siis sen tyttäreltä. Ja sitten niistä tuli ystäviä. Mut mä vaan tiedä mikä tässä on surullista, mut okei, mä en oo kattonut tätä videota vielä, joten mä en voi sanoa vielä.
2664 alapuolella. Mä arvaan heti, koska tässä lukee I'm 10% sure you will cry, eli olen 100% varma, sinä tulet itkemään, niin tässä ihan varmasti joku kuolee, jompikumpi näistä kuolee tässä videon aikana. Mä en ainakaan silleen itke kamalan helposti, jos Titanikin syös vuosi, mä menosin niin alkaa itkeä. Mitä sulle mummolle kävi? Kuolis just on tuoliin. Eikä. Mut mä en ymmärrä mihin se kuoli. Sydänkohtaukseen. Mulla on vaikka ympäristykset tulla. Mä en oo meinaamassa nyt pilahtaa. Mä en oo nytten itkemässä, mutta kuitenkin niin. Silloin mulle tapahtui. Okei. Tää jäi vähän hämäräksi, koska syytä ei tiedetä minkä takia se kuoli. Okei, mä en sit seurannut tätä oikein kunnolla. Anteeksi. Mut. Mun mielipide, mä en alkanut kertaakaan itkeä, koska toi video ei ollut niin surullinen. Mä oon nähnyt paljon surullisempiakin videoita. Eli mä selvisin yllättävän hyvin tosta ekasta. Mutta täällä on muitakin näitä videoita, joten me katsotaan ehkä vielä joku lyhytkestoinen video. Katsoks mä yli 5 minuuttia tota? Katsotaan tää. Tää saattaa ehkä... Mä otan vielä tän yhden videon. Jos mä en tähän mennessä ole itkenyt, niin silloin... aika hyvin selvittää haasteen.คนที่คุณคิดว่าชีวิตคุณจะดีกว่านี้ถ้าไม่มีเขา เป็นขยะที่ต้องเก็บกวาดเป็นภาระเป็นกาฝากที่สลัดทิ้งไม่ได้บางทีฉันอยากให้เขาตายด้วยซ้ำ Pitäis itkeä, mä vaan naura. ดูเหมือนสวรรค์จะรับฟังคำอธิษฐานของฉันแต่ฟังผิด Mä en ymmärrä yhtään mitä tässä sanotaan, vaikka mä osaan jonkun verran japania, mutta en mä kuitenkaan ymmärrä mitä tässä sanotaan. คนที่กำลังจะตายเป็นกลายเป็นฉันซะเอง No niin, please. Mä oikeesti. Onko siitä tuolla syöpä vai ei?
toi on, mikä oksentelee tossa? Onks nyt Mitä? vissiin?ฉันไม่เคยคิดเลยว่าคนที่ฉันอยากจะตัดออกจากชีวิตมากที่สุดจะกลายเป็นคนที่ต่อลมหายใจให้ฉันอยากมีชีวิตอีกครั้งOlen sanaton.สิ่งที่น้องให้ฉันในวันนั้นมันมากกว่าแค่เส้นผม Okei. Sori. Okei. Tässä oli siis nyt nämä videot. Siis nämä, mihin mä reagoin. Elikkä try not to cry, eli yritä olla itkemättä. Kuten te huomasitte, niin molemmat videot oli jollain tavalla surullisia, mutta ei kuitenkaan ihan niin surullisia, koska mä oon nähnyt paljon surullisempiakin elokuvia kautta videoita. Toinen video oli aina mun mielestä paljon surullisempi kuin se mummo ja se robottijuttu, joka oli joku animaatio. Niin tuo japanilainen juttu, niin se oli surullisempi mun mielestä, koska se tuntui enemmän niin kuin todelliselta. Mutta edelleenkään niin mä en ymmärtänyt, kuka sairasti syöpää, mitä siinä lopussa kävi ja silleen niin kuin, joten, mut joo, sanokaa kommenteissa, jos te haluatte lisää näitä try not to cringe kallenkeja, haasteita, näitä yritä olla itkemättä haasteita lisää. Ja ehdottakaa kanssa samalla hyvää screen recorderia, jos on hyvä facecam, joka ei pätki, tuolla kommenteissa. Kiitos. Mut ei mun mitään muuta. Kiitti, kun katsoitte videon ja toivottavasti tykkäsitte. Ja sori siitä vieläkin, kun näitä videoita ei ollut tullut 3 kuukauteen. Toivottavasti ei haittaa ja mulla ei ole just noussut yhtään. Mut kiitti, kun katsoitte videon ja me nähdään ensi videossa. Bye bye! Mä lopetan tän.